automatkailua part 2 ristiäisistä tulossa nyt, ja tässä tilanteessa sopii miettiä taas semmoista asiaa, että itseä ei kannata vertailla yhtään keneenkään, koska nämä ristiäiset nyt ja tämä lapsi, joka ristittiin, niin on mun serkun lapsi, ja serkku on mua vuoden vanhempi. Hänellä on niinku oma kotitalo, kihlattu koira ja lapsi. Sitten kun miettii omaa tilannetta silleen, vuodessa, jos lähettäis vertailemaan, niin tommosia asioita pitäisi saavuttaa. Joo. Oma kotitalo ehkä check. Jos pistettäis vähän sijoituksia jostain päin, ihan varmasti sais, mutta siinäpä se sit ois. Mut toisaalta taas en mä halua lähteä vertailemaan itseäni yhtään kenenkään. Mä oon todella onnellinen heidän puolestaan, mahtavia vanhempia. Mut ite en oo henkilökohtaisesti nyt siinä elämäntilanteessa, että haluaisin edes olla tommosessa pisteessä tällä hetkellä. En halua lapsia vielä. En halua välttämättä asettua ihan just vielä. Se on hauska, aina menee tommosia sukujuhliin ja siellä tulee vähän jotain tuntemattomampia ihmisiä, niin kuin esimerkiksi nyt serkun kihlatun suku, niin sieltä tulee kysymyksiä, että hei, miten sinä, että onko sulla perhettä, vaimoa? Silleen, joo, ei oo ihan vielä, ja katsellaan sitä ehkä silloin 10 vuoden päästä, että ei todellakaan ole ihan mun elämässä semmonen tilanne, että oisin samankaltaisessa asemassa kuin nää täällä nyt, jotka juhlistaa, että ei, mut kiitos kysymästä. Katsotaan sitä joskus. Ja tosiaan mun reaktio on tommoseen kysymykseen, että oikeesti katsotaan sit 10 tai 15 vuoden väliin sitä, että milloin mä oon tossa tilanteessa. En sitä tiedä, että milloin se tulee olemaan, mutta ei ainakaan vielä lähivuosina. Uskoisin hyvin vahvasti, ellei tää elämä jotenkin yllätä hyvin positiivisessa ja isossa mielessä tässä jossain vaiheessa, mutta ei. Ei todellakaan kannata itseään verrata koskaan kenenkään, vaikka se olisikin lähisukua, keneen vertaat, niin ei todellakaan kannata. Et kaikki lähtee ihan eri elämäntilanteista, kaikilla tapahtuu ihan eri asioita elämässä, ja kannattaa keskittyä oikeasti vaan siihen omaan elämään. Se on niinku kaikista tärkein asia mun mielestä. Nautitaan siitä, mitä tällä hetkellä itsellä on, ja keskitytään siihen omaa elämää täysillä. Ei mietitä sitä, mitä muiden elämässä on tai mitä muut on saavuttanut. Ikä on todellakin vaan numeroita, eikä kannata siitä ottaa stressiä, että 29-vuotiaana mulla on kissakoira, omakotitalo, kesämökki ja 3 lasta. En todellakaan ajatellut itse vielä siihen ikään mennessä selviytyä siihen tilanteeseen asti, että katsotaan mitä elämä tuo tullessa, ja nautitaan näistä hetkistä. Ollaan onnellisia muiden puolesta. Ihan huikeat juhlat oli.